liian kovalla. Max Heltit on 25, joo. Se on todellakin Nightmare. Perinteisesti aina Doomeissa on ollut toi Nightmare-moodi, siis semmoista ihan käsittämätöntä kuraa, siis semmoista kakkavelliä. Ei millään tavalla hauskaa pelaamista, vaan ihan oikeesti urheilusuoritukseen verrattavaa. Mä oon huonossa kunnossa kyllä. Tää ei kyllä hyvässä kunnossa tää tankki. Tankki. Siellä olisi tankki. Tää on niin teidän alieneinen leijutankkeja. Ai tätä pääsee ajamaan. Tulee enemmän tuonne granaatiheitin tää tankin pääase. Täytyy ottaa niinku koroa tuolla tykillä, niin... joo. Mariinit ei osaa käyttää paljon muitakaan raskaita aseita. Kyllä ne alkaa plasmakonekivääriä osaa ainakin käyttää. Ouch, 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 ouch. Kuninkaaneen granaatin heittimistä ei nyt ihan osu. Jatka. Jatka. Mut hetkinen, Okei, nyt mä... Miksei näissä aliena aseissa kunnon tähtäimiä? Mä joudun tosta rakennuksesta katsomaan. Nyt mä oon mun katon harjalle. Vähän harjan yli. Pilveen tähtään. No niin, nyt tuli. Aika monta laukausta piti ampua. Eli tosi... Toi ei ainakään tykännyt tosta. Täytyy vähän silmämääräisesti. Toi on aika kylmä hermonen toi kaveri. Contact!
soon. Tuosta pääsis jonnekin. The House of Reckoning. I was right. It really is a suitably ominous name. How do we get in there? We fight. Chiefillä on yksinkertainen ratkaisu moneen ongelmaan. Ylivoimainen tulivoima. Nothing like watching a Spartan work. You can't kill me. Okei, eli toi lähtis tosta jonnekin tänne suuntaan. Scouting, Kikyo. Siinä meni ensimmäinen. Tää on niin pahos. Ja sinä meni Marini sitten. Tänne jäi nyt kohtuullinen määrä porukkaa, mutta ei se mitään. Coast-peiloilu vaan meni kunniaan taas ja tuli voimaa. Okay. I guess we're expected. Todennäköisesti.
on se ruma. What if it's a trap? I mean, it's a trap, right? Se on ansa. Definitely a trap. Are you even listening? Nope. Let's go. Ready when you are, Chief. Latausruutu. Spoilers. Kyllä, nimenomaan spoilereita. Tämä on ansa. Meinaa totta kai se on ansa. There's an unusual signal up ahead. Maybe that's him. Perhaps that I had misjudged you. If you would allow your cohort to die for the greater good. Emme ole tau. Sun kannattaa sen nauttia vähän astmalääkettä. Such an appropriate name. Many of your kind have entered this arena. None have left. Come, look upon my work. Understand why we won. Ne pistänyt kaapatut sotilaat tappelemaan keskenään tuota jotain muuta vastaavaa. Tuo on muuten pyssy. Ja liike.
Hello, baby. Toi tyyppi on kyllä aika paljon täynnä kuumaa ilmaa. I think that's it. We should keep moving. Aha, siinä on, siinä se oli sitten. Sentinel-piimi on ihan ok tietyissä tilanteissa. Vaan teistä vihaisempia. Can you say the same? Jääkö omaa pallon tuhota? Ilmeisesti. Why is he telling you all this? Death changes people. It forces you to look at yourself and make a choice. And what did he choose? Same as I would. Fight. Do you recall the siege of Valkar? One settlement held out against my forces for 19 days. They fought well to the end. Their fate was sealed from the start. Shinders otti vai Sentinel Beam? Shinders otti enemmän ammuksia nyt. Okei. Okay. Ah, niin tuosta vaan kävellään läpi. Ei. Tästä ne on. Tämä aukesi. Ja taas. Näyttää väijytykseltä. Earth was never about ceremony, but about observing choice, reactions, fear. Gather what you need, Spartan. A storm approaches beyond these walls. Each misstep you make is the ammunition I need to dismantle your spirit. Prepare yourself for the end. No.
Oho, niillä yli... Aina ei osaa ylilatausta käyttää tuossa pistoissa. Ha. Kätevä. Omiin granaatteihin menee. Ai, noin ikäviä. Ouch. Nyt tulikin vähän haastetta tähän. Sinko. Mä vaan osaan osua tällä. Toimii kans. Jääk. Tarvii jonkun ison pyssyn. Tuossa näkyy iso pyssy.
Minulle kiitos. Se ei tykännyt kyllä tosta. Okei, toi on alhaalla. Hyvä juttu. Vähän pulssi nousi tossa äsken. Hetki. Tää tyyppi taas. Oliko tuo retorinen kysymys vai? Vai etkö ymmärrä geometriaa? You were there when we struck the infinity. The first dreadnought came from the side. And the chaos that followed, you hardly had time to notice the other three. Bear down upon you. Do you know how long it took us to neutralize your greatest ship? 4 minutes! In 4 minutes, the Infinity, mankind's... No, neljä dreadnoughtia. Niin nää on periaatteessa niinku sotasaalista periaatteessa. M40 long shot. Tässä pitää painaa E:tä. Niin se on tommonen. Ton muistoboksi on tässä. Ah.
kiva. Mä painoin heti väärää nappia. Vähän liikaa. Metristä singolla. Hulluna päälle vaan. Näköjään hulluna päälle vaan. Tää ei oikein lähde toimimaan tää taistelu. Tuleeko vielä toinen osa? No hän sai sen jälkimmäisen nyt sitten. Aika paljon niitä ilmeisesti on. Joo. Read on Echo 216. He's right above us. There he is. We need to get him out of that thing. Tuo tyyppi tykkää omista kuvistaan kyllä. Come for me. I'm...
enormous stress on his body. Ah, se on gravitaatio terapia. We'll get you out of here. No. You will try. Chief, he's here. He knows I'm here. This was never a trap. It is a test of metal. Our battle ends here. Get him out of there. On it. Jaha, iso pomo. Mulla ei nyt olisi hirveesti aikaa kyllä sun kanssa tapella. Shield reactivated. Expose the relay. Got it. Go. Whoop, whoop, whoop. Mä en saanut jotenkin tota rileitä rikki vaan. No, Bond, Mr. Bond, I expect you to die. Go!
exposed. Destroy it. Ai se on tossa. Toi kaveri taas. Kumpikohan tässä nyt huijaa enemmän. Ehkä mun pitäis vähemmän ruveta hienostelemaan. Jauhu, tiim. Jumituin tuossa reuna. Etsi niin tarpeeksi isoa asetta tuolla. Harmillista, mutta totta. Final relay is exposed. Destroy it. Chief, Escherim wants you to prove your legend? Time.
time to prove it. For Atriaca! None can stand against me. Not even you! Tämä on aika paha fiksaatio tällä kaverilla. You did it. Help me get him out. Parasta uskoa. So we're done now, right? Spartan! Ai ai, se oli ihan vielä kuollut. Mä ammuin sua singolla. Up yours. Nothing. Aha, tää halus marttyyriksi. Master Chief näki niin paljon itseään tossa. Paitsi että se Master Chief puhuu huomattavasti vähemmän. Questioning his choices. I... So is it over? Their leader's dead, right? The intricacies of any action are complex. What? What are you talking about? There will be consequences. No, on olemassa asia nimeltä komentoketju. Harbingers at the auditorium. Niin. Whatever she's planning. It's worse. I get it. Okay then. I have one question before we leave. What is it? Has anyone seen a pelican? Ow. What? What? I'm just... I had a lot going on. I was busy. Ai ai ai. Mulle tuli just ajatus yksi mieleen. The silent auditorium. Oh no. What is it? What's wrong? I should have realized that's not what it was called. I've been here before. This is where I locked her down. No niin. This is where Cortana died. No niin, herättämässä Cortanaa uudestaan henkiin. Here, go! Did you hear me? We're here! You need to go! Now!
Ja siihen on hyvä päättää. Sauna-aika. Oli kyllä, oli ihan hauska tilanne. Hauskoja juonenkäänteitä. Mä olin taas todella huono tuossa pomotappelussa. Ei voi mitään. Tää on tällaista. Katsotaan, jos illalla onnistuisi joku lähetys jostain aiheesta koko asuryhmän kanssa tai itsekseen. Mutta hyviä lauantaisaunoja kaikille.